tapahtui edellisessä osassa. James kohtasi Jarskin, joka kertoi, että Kössille on käynyt jotain. Mustafa taas oli onnistunut katoamaan mystisesti poikien jutellessa. Ystävykset päättivät mennä katsastamaan römpäävän jyyn, jossa heitä kuitenkin odotti ikävä yllätys. Jarski sai surmansa ja Mustafa onnistui taas karkaamaan. Yllättäen paikalle saapui salaperäinen nainen, joka kertoi tietävänsä missä ovat Kitara ja Kössi. Kössi on Melrose-Placessa vangittu. Sun kitarasta on siellä. Se on Sebastian Fergusonin. Se on iso kiho. Miksi sä kerrot mulle tän kaiken? Ferguson vaan hiplaa ja kuolaa sitä kitaraa. Mä en vittu jaksa sitä. Mutta mikä susta lähden menee. Voi vittu. James, sä olet sitkeä kaveri. Mä arvostan sitä. Mä haluan, että me lopetetaan tää kaikki tässä ja nyt. Onko susta siihen, James? On! James, ennen kuin sä tapat mun, niin voisiko mä toivoa jotain? Saisinko mä ottaa sua kädestä kiinni? James! Odotas hetki. Olen tässä valmistellut puhetta. James! Polkumme kohtaavat. Siis vihdoinkin. Nimeni on Jukka Pertti Ferguson. Kaikki mitä Koivukylässä tapahtuu minun käskystäni. Kai ymmärrät, että et voi saada kitaraa. Missä on Kössi? Se ei ole sinun huolasi. Sillä nyt sinä kuolet. Kössi, mitä sulla on käynyt? Sä et edes halua tietää.
Tiedättekö, tää on muuten ihan niinku se Mexican standoff. Kössi. On niin kylmä. James, sä sait vihdoin sun kitarasi. Sano mun isälle, että auto on tankattu. Ei! Jarski ja Kössi. Molemmat kuolleet. Onneksi on kitarat alla.